Jossain määrin onnistuu kahdenkin koiran harjoittaminen yhtä aikaa. Mitään maailman vaikeimpia asioita ei kannata tehdä, varsinkin me. Yes. Yes. Varsinkin kun näillä on eri ruuat ja ne pitää ottaa eri taskusta. Yes. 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 Sitten se meinaa tukehtua tuohon nappulaan. Yes. Yes. Hyvä poika. Yes. Hyvä tyttö. Tällainkin tämä onnistuu, mutta on vähän sellaista logistiikka-ongelmaa välillä. Koske. Yes. Koske. Yes. Koske. Yes. Koske. Yes. Koske. Yes. Koske. Yes. Koske. Koske. Yes. Hyvä poika. Koske. Yes, hyvä. Nyt loppui Vernan ruokataskusta, me pitää hakea lisää.